Sinä tuupa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Eli tätä elämää. Auttakaa! Veteen, raiten, puuha veteen, tietenkin. Kaivuri tietää ja rolle myös. Aamulla alkaa päivän työ. Yhdessä näin kun puuhaillaan, helposti kaiken valmiiksi saa. Vittu kun sätii! Noin! Valmis! Mennäänkö nyt? Suks. Varmasti mennään. Anni tulee siskonsa kanssa matkalta illalla. Kaivuri hakee heidän kakentaa. Ai vittu! Mahtavaa! Oli niin ikävä. Niin minullakin. Op. Tai siis, toivon, että loma oli hyvä. No niin, Pete. Kasaan. Hyvä on, Hyrrem. Mene sinä edellä. Kiitos, Kaivuri. Kas niin? Minäkin menen nukkumaan. Tiesin, että jotain unohtui. Pete piti pyytää persetään. No jaa, tänään ei enää tehdä mitään. Hyvää yötä. Käperryhän mukavasti perheittoosi. Tulee kylmä yö. Puuhala, Pete puhelimes. Haista sinä mursu paska! Meillä on Polma. Kedostukki tien lähellä vanhaa siltaa. Voisitko sinä aurata tien auki? Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Kiitoksia. Tiesin, että sinä kyllä autat. Ehkä luulet niin, en oo homo. Kaupungilla siitä kuulen, että sauna Tiedä. Huomenta! Hups, anteeksi, yritin puskua. Niin, nyt riittää hetkeksi. Lähdetäänpä! Aurataan! No vittu ei! Voi, paska sentään. Lumi painaa katkatää. Paras soittaa Petelle heti. Puuhalan rakennusliike. 30 euroa. Aivan. No, se on nyt auraamassa. Mutta minä voin tulla katsomaan. Sometimes I get a good feeling.